Tervehdys ihmiset. Mä kaivelin lisää mun ulkoisia kovalevyjä ja mä löysin sieltä lisää mun noita transaikaisia vloggailuja. Joten mä nyt sit ajattelin, että tehdään sit jatko-osa sille mun edelliselle transaikavideolle, kun teistä niin monen mielestä se oli hauska. Eli tosiaan nämä kaikki videopätkät on Thaimaasta Chanthaburista vuodelta 2016. Ja nämä on tehty sillä ajalla, kun mä oon ollut ihan täysin vakuuttunut siitä, että mä oon transsukupuolinen mies. Nyt sataa. Päädyttiin viidakkoon. Tsiigatkaa liaaneja. Kuuluu kaikki ihan ihme ääniin. Me ollaan nyt vissiin jossain paikallisella landella. Vähän semmonen fiilis, kun Suomessa kävelis mökkitietä pitkin. Täällä on vaan ihan erinäköistä kuin Suomessa. Piskit ottaa arskaa. Mulle kerrottiin, että nämä puut, missä kasvaa tämmösiä vihreitä pötkylöitä, on papaijapuita. Tällä lailla kivasti voi suoraan kun mökki kuistilla istuskelee, niin keräällä papaijoita puusta. Ei ole mitään aamiaistarvikkeita, vaan riisinkeitin vaan päälle heti aamusta ja riisiä syömään. Sentään kahvinkeitin täällä on, koska sellainen oli Suomesta tuotu tänne. Eilisen illallisen tähteet koottiin tähän tämmösen ison kärpäsuojan alle. Tästä vaan aamupalaksi kalaa ja kasviksi ja soppaa riisin kanssa. Kiva, kun tämmösiä koppiksia sataa katosta. Näin isoja. Mä oon nähnyt jo pari kertaa, kun tämmönen vaan yhtäkkiä tipahtaa päähän. Niin. Siinä on kans. Mun hyttysverkossa. Kivan kokosia. Yeah.
The province next to Chantaburi is Trat, and that also is an area where local people go for a vacation. Check out the Koh Chang Island. In Trat there is an airport and you can fly there from Bangkok. Kiva, jos saitte jotain tästä videosta irti, niin kirjoittakaa teidän ajatuksia ja kommentteja tuonne kommenttiosioon.